Tervehdys Kirkkonummen Sakalta Mikael ja kuvataan nopea esittelyvideo tästä huutokauppa-autosta. Just otettiin vaihdossa äärimmäisen hyvänä pidetty XC90 Volvo R-Design ja 7-paikkainen. Ja käydään tässä korin kunto läpi ja pistetään vielä lopuksi moottori päälle auto käyntiin, niin kuullaan, että miltä se käydessäänkin kuulostaa. Tosiaan reilu 400 000, oliko 467 000 tällä mittarissa ja rapiat päälle, mutta ulkonäöstä sitä ei edes huomaa. Kysäsin kollegalta, niin hän arveli, että 160 tonnia ajettu. Erittäin hyvänä pidetty. Lähdetään keulasta liikkeelle ja kierretään auto ulkoilta ja sisältä läpi ja vilkaistaan vielä myös moottori päällä tonne konehuoneeseen. Umpiot on ihan suhteellisen kirkkaat, ehjät nekin, ei ole imennyt kosteutta sinne sisään. Ja maalipintakin näyttää hyvältä, eikä täällä ole minkäännäköisiä pyyhkäisyn jälkiä. Vähän hiekkaa tossa on, kun pesusta tuli hiekkateitä pitkin. Mutta maalipinta keulasta kokonaisuudessaan on erittäin siistissä kunnossa. Ja ilme yleisestikin, ei näy minkäännäköisiä naarmuja täällä. Konepellissä pientä kiven iskemää siellä täällä, niin kuin asiaan kuuluu, mutta muuten ei mitään muuta virhettä siinä ole. Vanteet tässä on tämmöiset alumiinivanteet, ihan fiksussa kunnossa. Vähän ottanut joskus ajan saatossa pientä pyyhkäisyä, mutta muuten hyvät. Hakkapelit on nastarenkaat, joissa nastoja ei kyllä ole, mutta muuten hyvät renkaat. Ja peilataan toi kylki tosta. Siinä nähdään, että ei ole mitään lommoja kyljessä. Ja helmakin näyttää fiksulta. Tuossa vähän pohjaa vielä, jos sieltä mitään näkyi. Katsotaan tässä samalla kuskin paikalle, kuninkaan penkille. Nahkajakkarathan tässä on muistilla, sähkösäätöiset muistipenkit. Ikäisekseen on hyvänä pysynyt nahat, ei ole täällä minkäännäköistä ompelun tarvetta. Ja yleisesti ottaen sisältä on kyllä todella siisti kuntoinen. Dynaudion äänentoistot löytyy. Rattikin on fiksussa kunnossa. Ei ole lähtenyt haalistumaan tästä, mistä yleensä kuluu pois. Takapenkillä täältä löytyy nämä kuulokkeet 3 takapenkillä istujalle ja löytyy Volvon omat näytöt, joihin saa tuosta CD-levyn kautta videomateriaalia. Takapenkitkin hyväkuntoiset. Ja tämähän oli tosiaan 7-paikkainen tämä peli. Elikkä täältä löytyy vielä pari takapenkkiä. Hyvä. Kaaretkin tässä tosiaan joka nurkassa fiksussa kunnossa on. Ja sitten vielä peräpäästä nopea vilkaisu. No niin, nyt tarkempi. Elikkä täältäkin ihan sama kaava jatkuu, että ei ole oikein virhettä. Ja tästä koitan tarkalla silmällä vilkasta, niin en kyllä niin kuin keksi tästä mitään moitittavaa. Toikin oli jotain hiekkapölyä vaan. Tuosta vielä luukkua auki. Näin. Fiksun näköistä täällä. Ei ole täältäkään lähtenyt ruostumaan mistään. Todella siisti peli kaikin puolin. Täältä vielä vetokoukkukin löytyy kyydistä ja muuta tilpehööriä. Semmonen. Lyödään vielä auto käyntiin ja vilkaistaan tonne konetilaan, että miltä siellä kuulostaa.
Se lähti nätisti käyntiin. Hälyttää, että kuljettajan ovi on auki. Ja missäs tässä nyt oli? Tuolta lähti. Pelti auki. Sehän kehrää kuin vanha kissa. Ja päältä päin ei minkäännäköisiä öljyvuotojakaan tästä näkyy. Kokonaisuudessaan ikäisekseen aivan mahdottoman hyväkuntoinen peli. Huutakaa ihmeessä pois, jos vähänkään kiinnostaa. Kiitoksia.